Mitä sä pidät sun heikkoutena tässä? Golfissa. Niin. Sä puttaat aika hyvin niinku. Joo, putti on vahvuus, sitten tietenkin tiilyönnit on vahvuus. Joo. Niin kyllä se on sitten kaikki siinä välissä, että... Onko sullakin se, niinku mikä on monella, että semmoset 60-50 vai? Joo, ja kaikki lähestymislyönnit niin tilastollisesti on, niin kuin, että itse asiassa just noin 50-100 on nyt kehittynyt tosi paljon. Joo. Että kyllä se on enemmänkin sanotaan 100-200, että siellä on se heikkous. Okei. Koska sulla on kumminkin rautamailla kantaa niin paljon, niin luulisin, että se on niinku... Joo, mutta se pitää vielä osua joo. mitta kohdalleen. Ja mulla on just se mitan säätely, että joskus voi yksi lyönti yhtäkkiä lähteä, kun vähän sattuu niinku se lyönnin niinku ketju niinku menemään oikein, se voi lähteä yhtäkkiä 10 metriä pitemmälle. Joo. Jopa 20 metriä yhtäkkiä pitemmälle. Mä oon aivan niinku äimän käkenään. Joo. Et just kun on paljon voimaa ja vauhtia, niin sitten voi yhtäkkiä vaan niinku joku natsaa siinä swingissä ja se lähtee niin pirun. Joo.